äänestäkin. No niin. Oletko ajanut täällä ollenkaan? En kertaakaan. Tuotteko te työntää sitten, jos jotain käy? Totta kai. Mehän vaan siellä tullaan ihan just. Voidaanhan me huoltoautoa soittaa sitten. Peikki niin, tulee sitten jeesaamaan. Aivan. Sä voi itse asiassa ottaa tästä sovelluksesta. Tämähän on ihan makea täältä. Tulkaa kattoo. Täältä me nähdään kaikki tarpeellinen. Joo. Tieto. Polttoaine. 41 litraa. Riittää just yhden kierroksen. Niin. Tsemppiä nyt. Kiitos. Tsemppiä. Koitokseen. Kiitos. Hes. Hyvä hetkä. Thanks. Tiedätkö, miten tämä kuski on valikoitunut? No. Ne kävi ajamassa. Siis tämähän on iso porukka, kun on touhunut tätä hommaa ja tuunannut tätä pirssiä. Mutta sitten ne kävi ajaa sisäkarttin kisan. Ja kuka oli siinä nopein, niin se valikoitu kuljettajaksi. Kyllä. Kuinka ollakaan Mika. Hänen etunimensä on Mika. Kyllä. Moi. Moi Mika. Moi. Hienoa. Eikö se näin mennyt? Joo, en kuulu ihan koko tarinaa teiltä. Te niin, karttingskamera. Niin, nimenomaan. Ja sä olit voittamaton siinä. Sitten sä oot piessyt kuulemaan tämän ohjelmasarjan tuotantoryhmänkin. Muun muassa, joo. Joo. Nyt sun pitäisi piestä vielä yksi tästä ohjelmasarjasta. Vastus kovenee, eikö se ole niin, niinku pelihenki? Joo, nimenomaan. Niin. Kun et tähän mennessä löytynyt. Niin. Sitten ei muuta kuin baanalle. Käydään kokeilemaan. Niin. Sä meet ensin, eikö sä näin nyt tässä formaatissa ole tapana? Niin, kuulemma. Todellakaan mene mihinkään. En olisi uskonut, että noin kovaa kulkee. Mä sanoin, että tästä voi tulla tiukka kilpailu. On se hieno peli. No niin, sitten vähän tämmönen perinteisempi taas tähän kohtaan. Mika vastaa Mika. Se ei ole itse asiassa välttämättä perinteinen, mutta Salon aika käyntiin ja kierros käyntiin tästä. Se asuttiin kakkosvaihteellakin. Kyllä se vähän ulvoa. Hyvin vähän, mutta ulvoa kuin. Kyllä. Nyt tullaan kaasupohjassa. Mitäköhän saa vauhtia tänne mutkan päähän? Ei se ainakaan rikki sitä saanut. Mä tiedän jo. Melkein, niin mä vuorosanat mä voin melkein lataa tässä paperille. Kyllä. Johtaja itse kertoi. Joo, ei se kyllä mihinkään mene jo. Niin. Se oli ensimmäinen. Kyllä. Helvetin hyvin se on, hyvä se on ajaa. Niin. Ei tarvitse jarruttaa missään vaan, kun se menee, niin se on niin hyvä pito ja se on niin hyvin balansissa. Et oikeastaan tarvitse jarrutella paljon. Okei. Mutta ottaisi helposti niinku 200 heppaa lisää. Niin. Ihan helposti. Kyllä. Niinku, se on niin hyvä ajaa. Se oli tiedossakin. Jees. Vaihdetaan Mikat keskenään. Tehän niin. Kokeile. Mähän testaan. Muutama rundi pohjille. Ja... Joo. Mä luulen, että silloin, tai onkin varmaan totta kai idea hallussa, kun jotain karttingia ja kaikkea käynyt ajaa paljon. Joo. Tää tulee aika ripeästi. Tulee. Mika vastaa Mika. Kyllä sekin sutii. Ja kakkosella, meneekö kolmosella vielä? No nyt veti hyvin mukaan. Jotenkin semmoinen tunne, että ero ei välttämättä mikään hirveän iso. Ei tuolla voi tulla, kun niin, koko ajan kaasu pohjassa. Niin. Ihan hyvin tuli ulos. Joo. Varmaan hyvä aika, mä luulen, että on hyvä aika. Joo. Näytti hyvältä. Hyvältähän se näyttää. Joo, saadaan vastaukset ihan just näihin meidän polttaviin kysymyksiin. Tai oikeastaan vain yhteen kysymykseen, ei tässä nyt paljon kysyttävää. Joo. Alastaron Mika-Mika-sarja on saatu ratkaistu. Englannissa oli aikanaan tosiaan pikkuformuloilla Mika-Mika-sarja.
Mutta ratkaistaan Mika-Mika-sarjan tulokset. Otetaan lappu tänne, kiitos. Ja se kertoo seuraava. Otetaan huippunopeudet. Ensin nekin mitattiin. Sulla 115 ja sulla 116, eli 1 km/h. Kovempaa se ei nyt vielä kerro mitään. Mutta sitten Mika ajoi ensimmäisenä, siis Mika Salo ajoi ensimmäisenä kierrosajan ja se oli 1.19.7. Sä hävisit 3,3 sekuntia, eli sun aika on 1.23 tasan. Kävele tappio. Eli kävele kotiin. Kävele himaan. Hyvä. Kiitos. Tiedätkö, mikä spekulaatio tästä nyt alkaa? Kyllä. Jätkät aloittaa, että mun olisi pitänyt ajaa. Niin jo, kyllä. Joku toisen olisi pitänyt ajaa. Semmoinen juttu, että mä oon ymmärtänyt, että tälle moottorille te ette oikeastaan saanut tehdä mitään. Että se on sen takia niin sanotusti alitehoinen, vakiotehoinen. Joo, just näin. Just näin. Ja sä kaipasit tehoa, okei? Pari sataa vähintään jo lisää. Okei. Käys hakee tänne yksi laite. Osku! Kaipasin lisää voimaa 4 pyörään 2. Joo, sä sait 2 pyörää näköjään. No mikä tää nyt sitten on? Tää on se voimanlähde. Tehopainosuhde on vähän eri kuin tässä. Oh. Voimaa on vähän enemmän kuin tässä A-sarjassa. Ja Osku osaa paremmin kertoa sitten tekniset yksityiskohdat. Tää on tämmönen 600 CPR turbotettu etanolilla. Okei. Okay. Rajun näköinen. Mihin tarkoitukseen tää on tehty? Tämä on lähinnä tehty driftaamiseen. Okei. Okay. Driftaamiseen prätkäkkä on tehty. Kyllä. Okei. Mä luulen, että nyt me ollaan viisaita. Siis autolla driftaaminen kai ei ollut mun juttu, niin mitä sit pyörällä? Ei, kun mä en vaan yksinkertaisesti nyt. Mä tiedän, siis sen verran mä tunnen sua. Ja mä toivon, että sä tunnet myös itse itseäsi. Joo. Kaikille on nyt terveellisempää. Ja erityisesti sulle, että sä et lähde tällä ajalla. Kyllä mä luulen, että se on vähän. Se on hyvä päätös, tai hyvä valinta kyllä tähän vaiheeseen. Niin me tyydytään nyt siihen, että Osku näyttää meille vähän, että mihin tästä laitteesta oikein. Voitko näyttää? Mä en ole koskaan nähnyt prätkällä driftata. Voi, mä vähän näyttää. Pojalla on harrastuksia alussa. Niin. Tässä kiva harrastuksen keksinyt. Oli ihan hieno. Kiitos. Kiitoksia, että kävit. Kiitos. Ihan mielenkiintoista. Makeeta. Upeeta. On sitä kaikenmoista touhua ihmisessä. Kuis meni? Ei se pahasti mennyt. No. Takkiin tuli kalenterin kaupalla. Tää? Eikä ole paljon sitä jäänyt. Mitä se oli? 2,6 sekuntia. Se on aika paljon. Mutta alusta oli positiivista palautetta. Aika paljonkin. Justiin alusta ja jarruun kehuttiin, mitä tuohon muutettiinkin. Niin siinä mielessä. Sehän on hyvä. Siinä mielessä voidaan todeta, että ollaan onnistuttu ainakin jollain saralla. Niin. Kiitos jätkät. Kiitoksia. Kiitos. Hyvä.